erinäisistä syistä nykylapset pääsee aika vähän erinäköisiin tämmöisiin kulttuuritapahtumiin, on ne sitten teatteria tai jopa elokuvia. Riippuu hirveästi siitä kodista. Jotkut lapset on käynyt todella paljon erilaisissa tapahtumissa, jopa ihan silloin alle kouluikäisinä. Ja yläkoulussa sitten tietysti, kun meillä on hyvin eri taustoista tulevia lapsia. Sen olen seurannut yhtä kohtausta, missä tehdään aika hienoja temppuja vähän niin kuin lineaarisesti ja alussa kuuluu nurkasta yhdeltä taidetestajalta, että mä osaisin tuon. Kyllä mä tonkin osaisin. Toi on ihan helppo. Toi on ihan super helppo. Ja sit vasta 10 jutun kohdalla niin mä olin ihan, että nytkö kohta tulee. Ei tullut enää. Sit oli jo niinku sen verran hieno temppu, että vähän innostuttiin ja huput oli tippunut ja istuttiin jo näitä. Se on hauska se hetki, kun näkee, että suojukset putoaa. Ja niitä tulee. Sitten ne saatetaan rakentaa taas niin kuin uudestaan. Mutta niin se on itse asiassa varmaan sen esityksen ja sen taidetestaajan kokemuksen tähtihetki, kun ne suojukset putoaa. Mutta ja toivottavasti se jää niin kuin sitten elämään. Etkot ja jatkot on tärkeitä orientoitumisen kannalta. Että tiedetään, mitä odottaa. Ja mun mielestä se vähentää jännitystä. Koska uuteen tilaan ja uuteen tapahtumaan tuleminen on tosi jännittävää ihan aikuisille ja lapsille ja kaikille, niin etkot rauhoittaa mieltä, kun tietää, ja että on kartalla ja tietää, miten toimia, mitä vähän odottaa ja kuitenkin sitten yllättyä. Jos mä ajattelen itseäni teatterissa käyvänä ihmisenä, niin otan mä selvää etukäteen, että mitä siellä tapahtuu, ketkä siinä esityksessä on mukana, minkälaisia arviointia siitä on tullut ja niin poispäin. Ja varsinkin sellaisille oppilaille, jotka ei koskaan aikaisemmin käynyt missään tilanteissa, ne etkot on ehdottoman tärkeä, koska sieltä tulee sitä perustietoa ja tietää ehkä vähän, että mitä sieltä on tulossa, ettei joudu ihan yllätetyksi. Mun mielestä oli tosi kiva kans, että just siinä jatkoilla oli mahdollisuus kysyä niiltä taiteilijoilta, että esiintyjiltä, että niinku, miten tämä on onnistunut ja että kauan on harrastanut. Että se oli silleen tosi mieltä avaava ja semmoinen avartava kokemus. Silleen vähän erilaista, että just on tottunut kaikki, niin kuin, jos ajattelee taidetta, niin ajattelee helposti just jotain maalauksia tai jotain tällaista, mutta se oli kiva nähdä, että sit taide voi olla tämmöistä tosi niin kuin, luovaakin. Se on mun mielestä ollut todella hyvä, koska siinä sitä pystyy antamaan sen rehellisen palautteen. Siellä on tullut negatiivista, mutta siellä on suurimmaksi osaksi tullut positiivista palautetta. Ja sekin on myöskin yksi sellainen asia, mikä on hyvä oppia. Eli mä voin antaa palautetta. Kukaan ei tule sanomaan mulle, että onko mun palautteeni oikein tai väärin, vaan että se on yksi osa sitä. Niinhän me kaikki, jotka mennään katsomaan mitä tahansa esitystä, niin jollain tavalla kommentoidaan sitä, että oliko se esitys meidän mielestä hyvä tai huono. Se kuuluu siihen taiteen kokemiseen. Opettaja voi ehdottomasti vaikuttaa siihen kokonaiskokemukseen, eli jos se opettaja suhtautuu siihen positiivisesti ja kokee, että se on tärkeää, niin sehän tietysti heijastuu niihin nuoriin. Että kyllä mä ymmärrän, että on ennakkoluuloja, mutta kannattaisi ehkä vain jättää ne sinne koululle ja mennä katsoa.